ja jäille. Jääkiekon SM-liigassa nähtiin harvinainen hetki, kun Kalpan maalivahti Juha Jatkola sekä teki että syötti maalin. Kalpa oli historiaa tehneen Jatkolan johdolla kotijäällään tutun vahva ja päätti vahvavireisen Hämeenlinnan pallokerhon voittokulun. Nämä kuvat ovat harvinaisia jääkiekossa. Liigassa maalivahti on onnistunut maalintaossa vain kolmesti aiemmin. Koskaan maalivahti ei ole kerännyt yhdessä ottelussa maalinsa lisäksi myös syöttöpistettä. Nyt on. Kalpan Juha Jatkola sinetöi kuopialaisille 5-1 kotivoiton ja katkaisi HPK:n vakaan lennon kuntopuntarin kärkisijoilla. Jatkolalle lisäksi tilastoihin 24 torjuntaa leipätyössään. No kyllä mä aluksi se tuntui, että se lähti ihan hyvin, mutta siinä vaiheessa kun se tuli siihen kiekko maahan, se näytti tosiaan, että se menee vasemmalta ohi. Niin mä periaatteessa käänsin jo katseen sitä pois, että ei, niin tällä kertaa ei mennyt. Mutta sitten kun uudestaan vilkasin, niin se näytti, että se menneekin sisälle. Ei siinä, en oikein osaa kuvata, että mitähän tuli ajateltua. Mutta. Kalpa palasi 3 viikon tauon jälkeen kotijälleen vahvana ja liigan paras kotijoukkue. Are you listening?